sinne ihan sitä tietä, semmonen 30 metriä. Sitten se taittaa ton lämpöisen jälkeen etuvinon sulle, koukkaa siitä ja tota, sitten se lähtee ilmeisesti, täytyy lähteä tätä. Jatkuu pyöreitä mulle tänne. Tän rakennuksen päädystä 90 mulle, semmonen 50 metriä ja hallin päädystä käyt mun puolella pussi täällä jossain. Joo. Ilmeisesti ihan siinä. En nähnyt ainakaan mitään. Päätyyn ennen pinoja 90 sulle. Ja sit 30 ja 90 mulle, ei oo vielä toi kyltti, täytyy olla täältä myöhemmin tästä välistä. Siitä. 56 mulle. Joku 30 ja etuvinoo sulle. Sit lähtee heti sulle taakse ilmeisesti seuraavaa väliä siitä jo. Se voisi olla näin, katsotaan miten toimii. 50 metriä ja mulle takavino. Lähetään kiertämään lenkkiä. Joo. Näin. Ja sitten aidan sivua siitä. Seuraa tuota aitaa tonne sulle semmonen 30 metriä 90 mulle. Ilmeisesti näin. 70 metriä kulmaa ja langalta 90 mulle. Joo, näin. 27, joo. Taittuu tuonne mökille ja siitä etuvino mulle jotenkin tästä. Sitten pyöreitä sinne sulle ja sitten samaan väliin tänne mulle loivaa tänne. Sitten tuonne reunaan. Sieltä etuvinoo sulle. Sinne. Ja loivaa edelleen ja jostain tästä vähän sulle ja sit mulle ennen tota kylttiä, joo näin, joo tänne mulle ja sitten jatkuu sulle tonne Honkatalon tekstiä kohti siitä, joo siitä, päätyyn, vähän hakee sun puolelta ja sit 90 mulle tätä väliä, 60, taittaa loivaa sulle, sit taittaa perään mulle ja se mun taiton jälkeen aika pian lähtee etuvistoon sulle poluristeyksestä. Voisi olla ihan tästä sitten etuvino varmaan tää vetävä. Joo, jostain vallin välistä pitää pudotella alas. Noin 80 metriä ota mun puoleen, ne menee 50 ja 90 sulle jonkun kasan kylkeen. Siitä sulle sinne 90. 30 metriä päin sitä kasaa ja ennen sitä mulle 90. Nyt on vaihtoehdot näin. Mun mielestä näin täältä. Siitä 40 on siellä. Joo, sulle pyöreitä kasaa ympäri. Sitten vihreitä kohti tonne väliin mulle. Kierretään tää kivikasa mulle päin koko ajan. Siitä ympäri. Joo, näin. T-risteys lähetään sulle. Sinne, noin. Joku puomin välistä 140 metriä. Y-haara otan mun puoleinen. Se on läheltä mukaan. Mun mielestä se on vasta tonnempaa. Katsotaan, sen pitää pyöreänä jatkua näin. Ja sit se käy tossa ja lähtee jotenkin mulle heti taakse tätä. Näin, ja menee mun mielestä tonne ylös. Tyhjä. Sit toi kulma, niin sulle mulle. 5-4. Noin, jees. Ja sulle taakse siitä. Mun mielestä ei tarvi hakea kauempaa. Jees, joku semmonen 40 metriä, 50 metriä ja sulle 90 jostain vallin päästä. Siitä alas. Joo, 9 sitten laskee sinne alas. Tulee T-risteys tielle ja tietä mulle ihan. Joo, siitä. 70 tänne päälle ja siitä lähtee vähän yli 90 sulle. Siitä joku 100 metriä. Lähtee taittaan sulle pyöreitä. Pyöreitä taittaa vähän mulle. Menee semmonen 180 ja otetaan pieni kulma mun puolella. Jossain sulle kaartuvassa. Kato, se voi olla heti tässä näin. Tämä. Ei näy mitään ainakaan. Jatkuu tieto tonne mulle edelleen. 200. Vähän taittaa loivaa mulle. Sitten pitkää pyöreitä sulle. Sitten menee noin 180 ja otat kulma sun puolella, 90 sulle ja perään takavino mulle. Joo, se on tämä siitä ja sit mulle taakse. No, jatkuu sulle edelleen. 160, 170 ja 90 sulle jonkun kuviorajan, mun kuviorajan kohdalta. 40 metriä
mun puolella, eli tästä näin, siitä sulle sinne heti kasa jää mun puolelle. Sitten on toisen pikkukasan ohi tällä samalla lailla loivana siitä. Sitten lähtee etuvinoon sulle sinne ylemmäs sinne ja menee joku ehkä 50 metriä, eli nyt mun mielestä vähän kauempaa, ja sieltä 90 sulle jostain siitä vallin päädystä. Taas joku 70 metriä ja 90 sulle, kun polku ihan pitäisi olla se, mistä lähdetään. Näin, joku tulee 100 ja 90 mulla on tässä taempi. Joo, se täytyy olla näin. Jees. Sitten 60 tonne ylös, sieltä 90 sulle samalla lailla kuin viimeksi. Joo, siitä. Ja sitten jatkuu 40 ja nyt lähtee jotenkin etuvinompaa uraa. Miten on mahdollista? Mun mielestä se menee edelleen tonne taakse, mutta eihän se päässyt sillä lailla, kun mä haluaisin. Pääseekö se sitten jatkaa kauemmas? Ei sinne kukaan kyllä mennyt, ei sieltä pääse. Ei, joku tässä mättää, mutta nyt se mun mielestä menee sitä loivempaa kuitenkin. Tuosta aikaisemmin ei päässyt alas. Mennään sinne väliin vaan, jatketaan tätä. Sitten täytyy olla tätä näin tänne. Hyvin erikoinen. Katsotaan nyt, 100 metriä pitäisi päästä ennen jotain kasaisin. Sillä lailla, että menee joo tonne noitten perään. Ja 50 ja mulle 90 tätä seinää. Ihan tästä läheltä. 30 ja sulle 90. Sinne. 80. Ja tän pitkän rakennuksen päästä jostain sulle 90. Katsotaan siitä, että pääseekö. Olisiko se se väli ja sitten läpi sieltä välistä. Tolppa jää mun puolelle. No siitä 70 ja tolpalla vaihtopiste 16. Sitten jatkuu vähän sulle etuvino sinne. Sitten mulle loivaa. 50 ja sulle etuvino jonkun rakennuksen sun puolta täältä. Täytyy olla se seinä. 100 metriä ja sitten lähtee taas pyöreä mulle. Ilmeisesti nyt, koska tästä tällä kertaa. Ennen kolme tolppaa, niin se kolmannen jälkeen 90 sulle. Lähdetään sulle. 60 metriä, 90 sulle ja heti etuvino mulle taas montun reunaan. 40 metriä, pudotetaan.
hakkaat mulle 90, sulle 90 jonkun monttuun. Toiset 40 metriä 90 sulle. Joo, siitä täytyy melkein olla. Toi on liian hurja. Lähtee vähän taittaa mulle pari 30 etuvinoa sulle. Sitten se 30 metriä takapiikkinä mulle. Ei oo varmaan muuta ei sit sulle sinne, vaan heti pitäis taittaa mulle uudestaan, joo. Koko mitta, joku 100 metriä tullaan T-risteykseen, meet ihan vähän sulle ja sit sulle uudestaan pois siitä. Se on se sama sinne. Joo. Samalla lailla sieltä pyöreenä. Joo, vähän taittaa mulle. On maali aika lähellä. On sitä sitten semmonen 50 metriä, 90 sulle jotenkin siellä aukon puolella. 97 siitä. Ja sit käydään ihan siellä puskassa kiinni sieltä takaisin. 25. Ja sitten loivaa sinne ylös. Ja odota. Joo, ja sitten tästä männyn takaa mulle tänne. Nyt siellä jossain on maali tossa seinän takana siinä. Kyllä.